No mutta oikein hyvää päivää katsojat, tervetuloa katsomaan Tier Listiä SuS vastaan Killings Me jalkapalloottelusta, joka pelataan Seinäjoella 2.9. Tässä on kolme SuSin pelaajaa istumassa ja me nyt arvioidaan niin oman joukkueen pelaajat kuin vastustajajoukkueen pelaajat. Kommentoikaa muuten alle, että kumpi joukkue voittaa. No mutta ensimmäinen pelaaja. Ahti. Kyllä. Lätkäkentällä dominoi. On joo, että Ahtihan on entinen FC Futuran pelaaja. Onko? On näin. Oikein lehdessä luki, että on pelannut. Älä viiti. Siis onko se pelannut jokaista lajia, mitä löytyy? Ilmeisesti. Jääkiekko, jalkapallo, kaikki. Kyllä. Käytännössä. Jos lehdessä lukee, että sä oot pelannut jalkapallon, silloin sä oot kova. No mä heittäisin tästä nyt suorilta, mä heittäisin, että voi yllättää. Mutta eikö tääkin tapahtuma lue lehdessä ja sitten tavallaan kun mä oon pelannut siellä, niin sit eikö mäkin ole pro-tasolla, kun mä oon ollut lehdessä? Riippuu mikäli. Se on joku Seinäjoen paikallinen, niin en tiedä, lasketaanko. Oliko tää mikä lehti? Tää oli joku Porvoon paikallinen. Okei, okay, no. Sit se voi yllättää. Ara! Ai että, vanha tuttu. Tosiaan, ne jotka ei tiedä, ensimmäisessä lätkämatsissa Ara pelasi meidän joukkueessa. Mut sitten hän vaihtoi leiriä. Ja tästä nyt on sitten perinne, että laji kun laji, niin Ara menee trashiin. Joku sinne pitää kuitenkin laittaa. Ara, I love you, onnea sieltä kotilaajasta. Meillä olisi Arasta meidän Bugmedian tämmönen häkkeri murtautunut meemitalon serverille ja saanut vähän tämmöistä taustafilkkaa Aran pelaamisesta. Et kiinnostaako meitä katsoa tässä ja sitten vielä niinku todentaa vaan tämä, että hän on todella huono jalkapalloilija. No, katsotaan nyt, mutta tosiaan eihän se mitään muuta. Mitä? No, okei. Ei muuta mitään. Hetkone. Eikö sä yrittänyt torjua? Hän luulit, se menee ohi. Vanha kunno. Mut meni kyllä ihan alanurkkaa. Mut oli ihan siis hieno. Kelatkaa mille tasolle toi meidän tierlisti menee, kun tällä suorituksella trap. No niin. Siis ton takaperin voltti vedonhan keksi Max Bohemi. Gillan matsis teki silleen maali. Mut Ara veti kyllä paremmin, koska Max laskeutui käsille. Kyllä toi menee ihan pro-tasolle, mutta pakko meidän nyt on jatkaa linjaa. Niin, se on vaan nyt tämä on periaatekysymys. Tämä on periaatekysymys. En kommentoi. Miksi sä troponin tässä videossa sitten? No, ei mitään. Hei, kiitos. Sitten Egetsulu. Hän jos joku on futista pelannut ja jos joku tässä matsissa tekee saksipotkumaaliin, niin se on Ege. Se on just näin. Se on Gillas-agennusta varmaan 10 kertaa tämän kauden aikana. Vielä ei ole uponnut, mutta voi olla, että tässä meidän matsissa chanssit vähän nousee. Ege on kyllä tosi hyvä. Laittaisi pro-tasolle. Se on ihan pro-taso oikeasti. On kuitenkin valmiina futaa. Aini piti mainita, että tosiaan punaiset pelaajat on vastustajan pelaaja ja mikä toi väri on? Pinkki. Liilakin. Liila. Liilapinkit on meidän joukkue, kun viime tierlistissä jonkun takia jengi ei tajunnut. Elisa Erling. Hänestä löytyy videomateriaalia. Kyllä. Hyvä! Ihan hyvä. Ja sijoitushan on hyvä. Alakulmaa. Siis Nino laittoi mulle Elisasta videoklipin IG-storissa. Ja siis kattokaa tätä. Tosta noin pieni tatsi. Hoi! Ja hirveä pomppi. Aika hieno oli. Se pallo lähti vielä sille kun on kaara. Siinä oli vähän kierrettä siinä pallossa. Et kyllä mä melkein laittaisin voi yllättää. Ihan vaan tuon klipin perusteella. Kyllä me mennään, että voi yllättää. Mä oon samaa mieltä. Mites Roponen? Joo, kyllä koko Erlingin suku on näköjään sporttinen. Ella. Ei harmainta aavistusta. Onks meillä jotain videomateriaalia? On videomateriaalia. No katsotaan. Hyvää! Nice! Okei. No, oli kylläkin aika yllättävä potku. Tää oli niinku klassinen banaanipotku. Kyllä, ja se ääni oli vielä ihan semmonen niin banaanipotku ääni. Mut onko tässä nyt havaittavissa tossa just ennen laukausta niin tämmönen kehon niinku kielellä harhautus, että maalivahti lähtee sivulle? Kun mä luulisin, että tää lähtee niinku just tonne niinku nyt vasemmalle. Niin. Mm-hmm. Sitten se onkin kärkkäri. Ja se lähteekin oikeelle. Ihan sairas tuuletus vie siihen perään. Totako sä silloin hait siinä meidän futisvideossa? Joo. Sama, mutta ei ihan sama kuitenkin. Mut melkein se oli sama. Ei ollut kaukana. Mut kyllä se näin on, että jos kärkkärillä vetää, niin se meinaa sitä, että ei ole harrastanut ainakaan. Koska se on tyyli eka asia, mikä opetellaan. Et kyllä mä melkein laittaisin tonne, että ei tietoa. No ehkä se nyt sit pitää laittaa. Sori, kärkkäri on semmonen potku, että onks kärkkäri mood killer? Se on vähän mood killer, joo. Elvi Raidaa. Ei mitään hajuu. Onks matskuu?
Ei ole mitään muuta matskua kuin varmaan Lava Islandilta. Pelasko ne siellä jalkapalloa? En ole kattonut sarjaa, vaikea kommentoida. No sitten ei mitään tietoa. FIFA Noobi. Ihan nimen perusteella voisi kuvitella, että on niinku jalkapallo joku kosketus. Pakko olla, joo. Tai kelaa sitä läppää, että nyt se onkin joku Fortnite-striimaaja. Mutta jos se on FIFA Noobi, että se ei osaakaan jalkapalloa. Niin. Jos se on toistepäin. Kyllä siis ihan vaan pelkästään nimen perusteella voi yllättää. Kyllä. Voi. Lähinnä ehkä voi yllättää silleen negatiivisessa mielessä. Niin. Eli jos sun nimi on oikeasti FIFA Noobi ja sit sä et osaa pelaa jalkapalloa, sun nimessä on kuitenkin FIFA. Koita nyt tästä ottaa selvää. Mut olihan sullakin Roni the Gamer, mut et sä osannut pelaa. Roponi. Kuka se on seuraavana? Helmeri Pirinen. Saa nähdä, tuleeko paikalle potkulaudalla. Ai ai ai. Eipä ole enempää hänestä sanottavaa. Ei mitään hajua. Helmi. Oliko videomateria? Ali. Kyllä on. Kyllä löytyy. Hyvä! Okei. Nyt maalivahdin sijoittuminen. Siitä en tiedä. Saman tien maalivahdille -50 overall. Luuliks Santtu, että toi maali kaatuu tosta potkun voimasta? Lähteekö niin kova pommi? Tolvasta kiinni. Niin, pitää sitä pystyssä. Mutta. Kyllä mä sanon, että jos kärkkäri on mood killer, niin on kyllä lenkkaritkin futiskentällä. Kato, mä en edes huomannut. Kyllä se sanoo, että ei ehkä löydy hirveästi futiskokemusta. HP! Mä oon itse asiassa pelannut HP:tä vastaan kerran. Oli tämmönen Gillan hyväntekeväisyysottelu Boltilla. Ja hän oli hyvä. Ja HP:llä on pitkä futishistoria, nimittäin vuonna 2013 Dudsonit tuli talonsarjassa Lahden keskuskentällä myös. Iso stadioni sielläkin, että on sillä tavalla kokemusta varmasti nyt tämmöisistä niin kuin merkittävistä jalkapallootteluista. Eli ei niin kuin paineen alla murru. Ei murru. Et HP, onhan hänelläkin ikää, ettei varmaan ihan primissaan enää oo, mutta hän voi kyllä yllättää. Joo, jos FIFA Noobi on tuolla, voi yllättää, niin kyllä HPkin on siellä. Hurhur! Sus, alokas, uusi värväys, saatiin koko ihan just imus meidän joukkueeseen. Mä tiedän sen verran, että Hurhurilla on jalkapallotaustaa. Hän oli salibändiottelussa YouTube Allstarsissa mukana ja puolusti todella hyvin, niin mä näen hänet ehkä puolustamassa. Mutta anteeksi, palaan vielä tähän, miten hänellä on jalkapallotaustaa, kun hän oli YouTube salibändiottelussa. No siellä juteltiin, kato, kun hän pelasi niin hyvin, aivan, mutta ei ollut mitään mailataustaa. Niin mä kysyin, että miksi sä oot noin hyvä pelaa pallopelejä? Niin, se oli niin. Silleen, että mä oon jalkapalloa pelannut. Okay. Niin se ei käyttänyt mailaa siellä salibändissä. Se on vaan eessä. Et hurhur, mä uskon, että hän voi kyllä yllättää. Tää voi olla aika hot take. Silleen, että ihan ok, ehkä olisi semmonen turvallisempi. Mut kyllä mä haluaisin antaa Hurhurille silleen vastuuta siellä kentällä. Joo, pro-taso. Pro-taso. Ei. Joku raja äsken kuitenkin. Äsken sanottiin, että on hyvä. Eihän se uskalla tulla paikan päälle, äsken jos sä hehkutit. Äsken sä hehkutit sinä. Mut mä en ole ihan varma. Eli nyt sä laitat se johonkin ei-tietoa. Laitetaanko voi yllättää? Mä sanoisin, että laitetaan voi yllättää. Sitten Renkomäe Ronaldo, vai mikä hänen lempinimensä? Oliko Ronaldinho? Ronaldinho, anteeksi. Jaakko Parkkali, totta kai, suus legenda. Otti tuossa kevätkauden ihan vaan easy, ei näkynyt Gillas yhtään, mutta palas kentille ja saman tien iski semmoset kikat kentällä, että trendas YouTubessa, IG:ssä, TikTokissa. Oletteko te nähnyt? On nähty. Ihan joka paikassa ei sitä voinut. Jaakko Parkkali ihan ihmisenä, jos hänet tiivistää, niin hän on tämmönen voi yllättää hahmo. Mitä koskaan hän tekeekään, niin hän voi aina yllättää. Et mihin me nyt sit laitetaan, kun me vaan voi yllättää? Niin, se on nyt paha, koska sit se kuitenkin myös se, vaikka ne kikat on hienot ollut Jaakolla, niin on se muu tekeminen, niin siinähän on tekemistä. On. Mä tajun, mitä sä meinaat. Ehkä Jaakolla nyt iso rooli olla silleen joukkueen tuki ja turva. Täällä on paljon eka kertaa kentällä olevia tyyppejä. Jaakko on kuitenkin pelannut Gillas nyt pari kautta. Niin nyt odotetaan sitä jotain luottoa. Että ehkä pitäisikö laittaa ihan ok sitten? Mä sanoisin, että ihan ok. Ja jos tulee ilman krapulaa hallille, niin sit se vois niinku voi yllättää. Niin ollaanko me nähty koskaan Jaakkoa kentällä siinä olotilassa? Ehkä sen Gillassakin pelaa aina kännissä. Se voisi selittää. Se voisi, joo. No itse se vielä, niin toi on sinänsä ihan Roponen hyvä pointti, nimittäin viimeisin Gillan peli, kun olin katsomassa, niin Jaakko menossa heittää sivurajaheittoa, heittää sen väärin,
että tuomari tulee, että joo, että vastustajoukkue heittää, niin mitä Jaakko tekee? Kääntyy yleisölle, nostaa tälle ja haippi, että come on, come on! Tein nyt ees joku hieno kikka tai joku maali, mutta ei, kun väärä heitto. Kaikki hei, kaikki nyt ääntää! Jaakko on kova säätää ja nyt häneltä toivotaan suus legendana semmoista fiksua tekemistä. Pistää nyt voi yllättää. No. Jaakolle tulee hyvä mieli sitten. Joo, se katsoo tätä tällä hetkellä siellä. Jalmafi! Hän on tehnyt varmaan 20 futisvideota ainakin omalle kanavalleen. Ei varmaan edes riitä. Maalivahti pelipaikaltaan, mutta tällä kertaa kentällä, joka on ihan reiluu. Ei olisi varmaan tullut yhtään maalia, jos hän olisi ollut maalis. Kuitenkin kakkos-kolmosdivari vyöhykkeellä pelannut, että oikeasti kova pelimies kovassa fyysisessä kunnossa. Kyllä mä laittaisin melkein pro. Joo, kyllä se, mä sanon kanssa pro. Se on jännä nähdä maalivahti kentällä. Se voi olla jotain ihan karseeta tai se voi olla tosi hyvä. Saa nähdä mille pelipaikalle hänet laitetaan. Mä näkisin ehkä puolustuksessa. Mä näkisin vasen laitapakki. Mä näkisin kulmapotkut. Onko toi vähän niin kuin amerikkalaisessa jalkapallossa, kun on se joku tyyppi, joka vaan potkaisee sen. Tulee kulmapotku, niin hän tulee kentälle potkaisee sen. Ultimaattinen keskitys siihen ja siellä on joku päällä ottamassa. Kyllä se varmaan aika kermanen potkutekniikka on. Käännyt Jari Litmasen keskitysleirille. Kun jalmasti. Miettisin vähän tapahtuman nimeä uusiksi. Mitä sä tollas tiputtelet? En. Jokrates. Gillan pelaaja taas kerran. Mä oon nähnyt hänen suurta kehitystä. Et viime vuonna oli vähän touchi hukassa eikä oikein maaleja tullut. Mutta viime aikoina on ottanut isompaa roolia kentällä. Ja keskellä keskikenttää pelaa, joka on silleen pelin sydän käytännössä. Niin. Jokrates on semmonen niin kuin 83 overallin CM. Kukaan ei edes huomannut, että hän oli kentällä, mutta teki kaikista eniten siellä kentällä. Kyllä. Laitetaanko voi yllättää? Voi yllättää joo. Joona Hellman! Siis oli mukana meidän futisvideolla, käykää katsoa, jos et ole kattonut. Yllätti todenteolla. Hän oli vähän kertonut, että mä oon futista joskus pelannut, mutta ei kertonut sen enempää. Mutta se potkun tekniikka. Se oli ihan hullu. Se oli varmaan yksi kentä parhaista. Se voi tehdä ihan mitä tahansa siellä. Kyllä. Sanoisin oikeesti, hän voisi olla meidän joukkojen vaparin vetäjä. No ihan hyvin ihan helposti. Ei kukaan meistä vetänyt semmosia vetoja kuin se. Mut muu pelaaminen onhan futis muutakin kuin pelkkää vetämistä. Niin. Mut tää on nyt paha, koska kyllä se niinku veto on myös tärkeä osa sitä peliä. Ja sillähän ne ratkaistaan. Se on maalintekopelihän se on ennen kaikkea. Ja futiksessahan se joukko, joka tekee enemmän maaleja, voittaa. Joo, se on juuri. Näinhän se on varmaan joka lajissa. Joonan tuntien saa varmaan hirveästi paineita niskaan, jos me laitetaan se voi yllättää. Okei, eli laitetaan mahdollisimman alas. Isketäänkö vaan Joona trashii? Niin sit kukaan ei osaa odottaa mitään. Joo. Eli Joona vetää meidän kaikki vaparit ja pilkut ja sille pelataan joka tilanteessa pallo. Mut se on trash. Mut se on trash. Siis oikeesti, nyt kun miettii, kun vastustajat katsoo vaan tän videon sen viimeisen frame, missä näkyy kaikki, niin ne on silleen, että okei, Joona ei tarvi pitää. Että jos se pääsee vetoalueelle, niin antaa vetää vaan. Se oli trash. Mut ei tiedä. Katjanen, löytyykö materiaali? Löytyy. Löytyy, katsotaan. Kuuluuko tässä ottaa vauhtia? Myös haluaa. Okei. Okay. Okei, okay, maali. No mitäs tästä nyt? Lenkkarit, mood killer. On. Kärkkäri, mood killer. Pelin sääntöjen tietämättömyys. No se ei ole mood killer. En mäkään nyt kaikkia sääntöjä. Tarviiko? On se kuule vähän mood killer. Tarviiko jalkapallossa liikkua? Sekin on päivän kysymys. No se oli äsken kysymyksen tässä, tarviiko ottaa vauhtia? Tarviiko liikkua? Jos sijoittuu hyvin, Robo, niin silloin ei tarvi liikkua. Kun mulle kerrottiin, että ei tarvi oikeasti juosta paljon, jos vaan sijoittuu oikeasti hyvin. Mä tykkään tosta Nikon ammattimaisesta vastauksesta. Jos haluat. Voit sä ottaa vauhtia, jos haluat. Mä olisin halunnut nähdä kyllä sen vedon ilman vauhtia. Miten sä niinku vedät ilman vauhtia? Seisot vaan pallon vieressä ja potkasit. Sitten vaan heilahdat silleen. Katjanen, ei tietoa. Kiia, oliko matskua? On matskua. No niin, katsotaan! Miten se lähtee? Mitä siellä oli ainakin hullu energia, mutta sitten veto maata pitkin veto keskelle. Veto oli vähän, se oli vähän syöttö. Niin. Liekkö sitten niinku tajunnut, että piti tehdä maali. Mutta onhan niitä maalin syöttäjiä ja maalin tekijöitä. Eli Kiia on niinku se syöttäjä sitten. Se antaa niitä hyviä passeja sinne. Tämä oli nyt syöttötreeni. Hän antoi niinku Santulle syötön ja sitten Santtu olisi avannut sen pelin. Tämä oli semmoinen treeni. Niin, me ei tajuttu vaan, että luultiin tätä rankkarikilpailua. Niin. mä kyllä fiilasin. Laitetaanko ihan ok? Joo, laitetaan ihan ok. Voi pojat, sitten kliffa. Ei varmaan tarvi silleen enempi mitään kommentoida. Ei ole tietoa.
Siis sä oot käynyt kattoo varmaan 10 Gillan matsia. Sä et ikinä huomannut, että hän on kentällä. Eikö se vaihdos aina? Cliffa on kirjaimellisesti pro. Mitä toissa vuonna pelasi vielä Veikkausliigaa? Että sanoisin silleen ihan hyväksi. Joo, toivotaan, että Cliffalla tulee joku nuha tai jotain. Ja eikö siellä tuomarihan voi päättää sen, että jos on joku liian hyvä niin kuin pelaamaan siellä, niin eihän se voi päästä kentälle sinne. Mm. Sitten tulee uudet sakit. Kun eihän siellä Linnanmäelläkään, eihän sielläkään pääse semmoista pumputilaitetta, jos siellä on lapsia vastaan. Niin. Niin ei saa pelaa 4-vuotiaat vastaan. Ei saa pelata aikuiset niin kuin lapsia vastaan siellä. Kerroks sä jostain sun viime viikonlopusta just? Hirveen ikävä viikonloppu Linnanmäellä. Lakko! Pro. Aivan mahtavaa nähdä hänet futiskentälläkin. Vaikkakin vastapuolella ollaan taas. Eiks hän oo tehnyt jotain futisvideota? On. Löydetäänkö me jostain YouTubesta jotain materiaalia? Ihan varmasti löydetään. Joo, no tuleehan sieltä tommosia. No tässähän on vuosi sitten. Niin. Sille on vähän tommosta Barcelonan paitaa siellä päällä. Ja... Barcelonan paita, mood killer, joo. Okei, nyt lähtee veto. No ainakin toi numero 35 on kans mood killer. Se on kyllä toinen mood killer. No mikä se nyt siinäkin on vika? Mikä Barcelona on mukaan kuin numero 35? Mitä siinä nyt on vikana? Ei oo niinku ton lyhyisempää numeroa ei oo olemassa. Hei. Okei, mitä täällä näkyy? Ja mihin lähtee veto? Okei. Mutta aika, siis hyvä veto. Roposen silmissä hyvä veto, jos on kova veto. Oh, se on just näin. Se on hyvä veto silloin. Laitetaanko mennä proohan? Laitetaan proohan. Joo. Annetaan painetta vähän. Annetaan rakkautta. Annetaan kyllä. Painetta. Olli Littmanen. Kyllä. Me saatiin Littmanen kentälle, kyllä. Numero 10. Hän ei ole Gillas pelannut nyt yhtään loukkaantumisen sen takia, mutta hän sanoi, että hän haluaa mennä kentälle tässä meidän matsissa kuitenkin. Että saa nähdä, mitä tapahtuu. Toivottavasti ei pysyy kasassa. Olli Littmanen on kyllä mystinen hahmo siitä, että hän on niin kuin paljon urheilussa mukana, mutta hän ei ikinä itse urheile. Lätkämatsissakin oli siellä valmentaja osastolla. Ja sun sukunimi on Littmanen. Ja sä otat vielä sen numero 10. Niin, tuli yksi aikaisempi juttu mieleen, sori. Mutta Ollihan, siis oli ihan, on niin kuin kuvatodiste siitä, että itse niin kuin kuningas Littmasen tapasi vähän aikaa sitten. No okei, okay. Ihan kätellyt. Instagram-kuva kuvatekstillä, mitä me litit tässä. Okei. Mikä se on? Onko se pro? Voi yllättää. Voi yllättää. Niin. Ei olla nähty vielä mitään. Niin, se on kyllä totta. Se on kyllä totta, joo. Hengaa Littmasen kaa, kaikkea tällaista. Tuossa kyllä pelkään sukunimellä päästiin niin kuin aika korkealle. Mandy Mai. Oli innoissaan, että pääsee pelaamaan futista, kun lätkästä ei ole hirveästi kokemusta, mutta futiksesta oli jotain, mutta ei mitään haju. Oletteko teikin nähnyt, kun Mandy pelaa jalkapalloa? Ei mun mielestä. No ei tietoa sitten. Niin. Ei tietoa. Veikka Markkanen! Numerolla 0. Ei tietoa. Onko skillsit täysin 0 vai ei? Tämähän on paha tilanne. Mähän kärsin tällä hetkellä loukkaantumisesta. Kyllä, Veikka tuli yksin Gillan treeneihin mukaan. Ja onko näin, että sä vieläkin toivut siitä? Mä toivon siitä edelleen. Siitä on siis joku 3 kuukautta. Ei, 2 viikkoa. Niin sehän on sinänsä semmonen, tää on vähän tragikoominen tilanne. Mä tosiaan niinku, en oo nyt moneen vuoteen pelannut jalkapalloa. Mutta aikoinaan nuorempana poikana pelasin Sipsissä vasemmassa laidassa. Joskus ykkösjoukkuessa, mutta yleensä kakkosjoukkuessa. Ja nyt vuosien tauon jälkeen menin Gillan treeneihin, juoksin tunnin ja vasen jalkapöytä murtu. Tai oletettavasti, eihän me tiedetä. Mites kun sä juoksit tunnin ja meillä oli kuitenkin vähän taukoja siinä ja oli drillejä, missä oltiin silleen oottamassa vuoroa. Ja nyt ollaan menossa 90 minuutiksi pelaamaan jalkapalloa, jos ei ole mitään. No on siinä puoli aika, mutta... Et miten mä niinku lähestyn tähän? Niin, et pysyt sä hengissä. En. No mut ei, ehkä se on sit ihan ok. Mut päättäkää te. Te ootte kuitenkin nähnyt, on näin, että mun fudistemppui nähty. Mä oon nähnyt, ne on ollut ihan ok. Niin. Kyllä mä laitan Veikka sut ihan ok. Oi kiitos. Max, tosiaan itse voltti rangaistuspotkun keksijä. Hänet oli pakko ottaa mukaan. Sus ensikertalainen, mutta siis Gillassa loistanut, treenannut tosi paljon. Ei hirveästi jalkapallokokemusta aikaisemmin, mutta kovaa reenannut koko vuoden. Melkein laittasin tonne, voi yllättää. No mä melkein pistäisin pro. Mä oon sen verran kattonut noita tallenteita, vanhoja Gillapelejä ja on se siellä niinku valovoimaisimpia pelaajia kentällä. Onko sulla VHS:llä? Mulla on VHS:llä. Otitko mukaan tänään? En ottanut mukaan. Pakko se on varmaan prohon laittaa. Painetta niskaan vaan. Sitten aika yllätyskortti. Mike Back, eli siis Miklu, mun veli. Hän
päätti, että hän haluaa mennä kentälle. Mike on pelannut lapsuudessa jalkapalloa varmaan 10 vuotta, kunnes sitten siirtyi enemmän ehkä koripallon pariin. Oliko siis kuitenkin vanha HJK-legenda? Kyllä, HJK-legenda. No sehän on iso seura. Siellähän ei voi pelata kuin huipulla. Iso seura eli monta joukkuetta ja ei ollut kyllä siellä edustusjoukkueessa. Okei. Kuten en minäkään. No eri tavalla kertonut mulle. Onko? No niin. Ollaanko me nähty ikinä kun pelaa edes? Niin kuin näinä päivinä. Mä oon nähnyt kyllä Mikeä kentällä ihan viime vuosinakin. Tosi hyvä semmonen jokratismainen peruspelaaja. Mä oon vaan kuullut täällä toimistolla, kun valittaa lonkkaan saa. Laitetaan nyt ihan ok, velipoika kuitenkin. Parikan Mikko on vastustajilla. Aika yllätyskortti. Mutta ymmärtääkseni ihan futismiehiä. Onks mitään hajua? Ei ole mitään hajua nyt. Ei ole mitään hajua. Jotenkin musta tuntuu, että jos hän nyt yhtäkkiä tuolta ilmestyy vaan vastustajajoukkueeseen, niin pitää tässä nyt olla jotain futistaustaa läsnä. Ainakin sen verran tiiä, että varmaan aika hyvä filmaaja, kun näytti. Eihän meillä ole mitään tietoa. Ei tietoa. Kyllä meidän joukkueessa pitäisi olla Ismo Laita. Niin pitää. Mutta se pelaisi kyllä pesäpalloa ennemmin kuin tätä jalkapalloa. Jalkapalloa pesäpallon mailalla. Oi vitsi, YouTube All Stars. Pesäpalloottelu ensi kesänä. Painakaa tykkää, sit Ismo Laitela on meidän lukkari. Mönkkönen alkaa olla joskus legenda tässä vaiheessa. Gillan perustaja, kapteeni, iso persoona. Totta kai piti ottaa jengiin mukaan. Hyökkääjä. Gillas on ollut vähän ruuti märkää. Kyllä. Tunnettiin aikoinaan, sai nimensä tämmöisen Manchester United-legendan mukaan aikoinaan tuolla Savossa. Oli tämmöinen Sorsakosken Sanchez. Tällä nimellä kulki aikoinaan, mutta Sorsakosken Sanchez. Voiko enää pienemmäksi paikkakunnaksi mennä? Ei paljon. ei paljon. Joo, näyttää ainakin pro-pelaajalta. Kantaa itseään kuin ammattilainen. Juuri näin. Niin silloin on pro. Zeus! Mulla on vähän haju, että mihin tää menee. Teillähän on semmoista historiaa. No historiaa. Oho. Meillä Zeuksesta saattaa olla myös pieni filmipätkä. Oi! Katsotaan. Oi, tolppa. Ripari. Mutta aikamoinen oma ripari rankkarista. Kyllä. En ole vastaavaa nähnyt vielä. Mites niinku säännöt sanoo? Eikö noin voisi tehdä? No siis, jos on rankkarikisa, niin ei. Aha. Mutta jos olisi perusrankkari. Aika tommonen hämäys tässä taktinen. Ampuu tahallaan tolppaa, se tulee itselleen takaisin ja pitääkin toiseen laitaan. Herran jestas, mikä mies kaikki. Antakaa nyt edes arvoa. Siis. Joo, sori, meni ihan keskittyminen muualle. Kärkkäri, mood killer. Oliko kärkkäri? Oli. Okay. Mutta toka veto oli sitten taas aika hyvä sijoitus. Toiseen laittaa. Ja oli muuten ihan hyvä niinku kärkkärikin. Kyllä mä sanoisin, että tää on vaarallinen, tää Zeus. No. Se on aina vaarallinen, mutta nyt se on erityisen vaarallinen. Mä sanoisin, että voi yllättää. Voi yllättää, se on kyllä. Hän jos joku osaa yllättää. Niko! Oliko hänestä? Kyllä meillä on hänestäkin. Niko on tosiaan lätkässä ollut maalissa, mutta nyt siirtyi kentälle ja Santtu meni maaliin. Kyllä vois kuvitella, että Niko on silleen oikeesti niinku osaa pelaa. Tää oli vasta lämmittely, seuraava menee. Se oli lämmittely, okei, se oli lämmittelyveto. Avattiin nipelet. Joo. Tää ei ollut kärkkäri. Ei ollut. Tää eka oli mun mielestä hyvä. Koska mä tykkään tässä, tämmönen huomio, tää kuvakulmahan vaikee, mutta siis tykkään heitä, että vauhdit on suoraan palloa kohti. Tosta ei niinku tiedä, maalivahdin vaikee tietää, kummalla jalalla vetää ees. Mut tosta on vaikee sit vetää tonne oikeeseen laitaan, kun sä tuut suoraan sitä palloa päin. Tästä on kyllä vaikea sanoa. En mä tiedä, meillä on videomatskuu, mutta silti mä ehkä laittaisin, ei loppujen lopuksi tietoa. Kumpikin veto oli niin arvaamaton, että... Niin, että onko hänellä itselläkään tietoa, niin. Että niin ne menee. Niin. Joo, tosta ei toi hirveästi kyllä nyt antanut. Nino, hänestä on videomateriaalia. Ymmärtääkseni Nino on pelannut jalkapalloa. Vasen ylä. Okei. Mutta ei ollut maali. No näittekö mikä pommi lähti? Herran jästäis maalikin melkein kaatu. Ja kato, toisessa rankkarissa pikku hassuttelu vielä. On oltu kentällä. On oltu. Ninohan on ihan jäätäväs kunnos kanssa. Mä heitän suoraan pro. Ihan pro-tasolle menee. Joo, laitetaan sinne. Petra Olli, ollut lätkäs 2 vuotta putkeen. Totta kai futiskentälle otetaan mukaan. Kuulemma pelannut aika paljon jalkapalloa, mutta lähinnä niin kuin painia ennen lämmittelyksi. Että ei taida olla ihan konkreettista futiskokemusta. Mut näin yksi päivä sen storista, kun se oli pelaamassa. Oliko? Oli. Se oli ihan näppärän näköistä pallon käsittelyä siellä. Että... Okay, eli voi yllättää. Voi yllättää oikeasti. Oi, tää on mielenkiintoinen. Pinkku Pinsku. Hänellä on pitkä jalkapallokokemus. Siis monta vuotta pelannut.
Ja ihan niin kuin ymmärtääkseni semmi korkeallakin tasolla. Mä en ole nähnyt häntä kentällä. Mä en ole ikinä nähnyt. Hän on tehnyt jotain futisvideoita kyllä. Katsotaanko nopein joku semmoinen. Katsotaan nopein. Okei, siellä menee pinja. Numero 4-3. Ohan toi nyt hyvä. Ohan toi nyt hyvä. Tosin tekemistä. Oh. Ja kuitenkin pitää muistaa, että tääkin on nyt jo 6 vuotta vanha video tässä. Mm. Ja siinä on kerkinyt aika paljon pomputella sen jälkeen. Voi yllättää. Ehdottomasti. Ei tiedetä vielä, että onko ihan pro. Mulla on kyllä semmonen fiilis, että voi ollakin. Puhaka Joona. Gilla. Perustajista yksi tyyppi. Laita linkki. Osa hommansa. Pro. Voi yllättää. Mä sanoisin pro. Pro. Laitetaan pro. Samalla vauhdilla voisi itse seuraavankin pistää. Joo joo, rannisto Roope, se nyt on. Hän on etenkin tuolla Gillas nyt nostanut omaa tasonsa tosi paljon. Joona ja Roope on semmonen duo, että heillä on kyllä todella iso rooli. Kemiatkin kohtaa. Ne on linkattuna siellä meidän kuvioissa ja mikäs tuonne linkki synergia, niin sehän on se 99. Joo, meidän timin chemistry on 100. Näin on. Rapsu! Ai että. Rapsuhan on nyt näyttänyt sen, että hän ei paineen alla pärjää. Se on totta, kyllä. Heti kun pelataan, ettei mitään kameroita ja mitään katsojia, niin sehän on ihan silleen Lionel Messi. Sitten heti kun tulee joku kävelee ohjaa silleen, moi Rapsu, niin sitten se on silleen, oi mitä paineet. Et miten? Pää kestää, kun on tuhansia ihmisiä katsomassa. Se on kyllä jännä, että tekin olette huomannut sen, koska siis ihan sama, mitä me ollaan ikinä pelattukaan videopelejä Rapsulta, niin sille ei ikinä pää kestä niiden paineiden alla. Niin näköjään se on urheilussa sama, mutta se pää ei vaan kestä. Come on! Se on meidän jengiläinen, että se voi... Roustaa vaan, paljastaa tämmösiä. Koitan nyt sitten kasata itse peliin varten, kun on täällä jengiläiset sanonut, että ei pää kestä. Oi että. Rapsu kuitenkin paljon pelannut FIFAa ja futismiehiä, henkeä ja vereä, Benzema tatuoituna pohkeeseen. Kyllä mulla odotukset on korkealla. Älä sano sitä ääneen. Laitetaanko trash? Niin, pistääkö nyt niinku olosuhteiden pakosta vaan trash? Joo. Kun tulee paikalle, niin on jo voittanut meidän silmissä, et ei mitään paineita. Sitten meikäläinen. Kestääkö pää? Ai kestääkö pää? Mm-hmm. Kuule, meikäläinen on aika isoilla stadioneilla pelannut. Mut polvi ei kestä. Niin, se ei kestä. Se on ihan eri. Tosiaan Gillan matsissa tuli isku polvee, kuntoutti sitä nyt kuukauden. Tällä hetkellä se toimii, mut vähän jännittää, kun tässä on kuitenkin muutama futismatsi. Et jonkun takia aina vastustajat potkii mua polviin. Siis miksi polviin? Potkikaa vaikka niinku nivusten väliin tai johonkin. Tälläkään polviin. Nivusten väliin. Mä en tiedä, oliko se mitään logiikkaa. Ei. Sähän, etkö sä osaa, sä saatko hotettua? Check. Ja sä osaat pomputella yli 10? 1246. Sulla on omat nappikset. Kahdet. Onko tällä kaudella maaleja Gillassa? Yksi. Eli voi yllättää. Mä oon Lopunen! Minun! Siis ne, jotka ei tiedä, mä oon pelannut koko mun elämän jalkapalloa. Oon pelattu HJK:ssa muutama pelikaveri, mitä voin mainita. Robin Lud, olette ehkä kuullut. Joo. Joel Pohjanpalo. Pohjanpalo. Mikä palo pohja? No ehkä katsojista joku tuntee. Aa, niin joo, se on se. Joo. Oliko näin, että sä oot se henkilö, joka opetti Joel Pohjanpalon puskemaan? Tietys mielessä, nimittäin aikana me pelattiin Joel Pohjanpalon joukkuetta vastaan, kun hän pelasi HIFK:ssä. Hän oli vuotta nuorempi kuin me ja hän teki 6 maalia. Okay. Hävittiin 7-0. Käytännössä mä siellä olin topparina, että mä annoin hänelle tilaa. Kyllä, ja annoit itsevarmuutta, niin, joka kantaa tänäkin päivänä. Et kyllä mä pettynyt itteeni oon, jos mä en tee samaa vaikutusta kentällä kuin tuolla pro-rivillä. Pistäis itse sinne perään. Noi, kiitos. Mä voin ite laittaa vaan. Ootin, että kuinka pitkään tää kiusallisuus jatkuu. Kuinka kauan mun pitää marinoida tätä? Vihjailet siitä silleen, että sanokaa nyt. Ja sitten! No niin! Kato, miten pöytä tässä kääntyi toisten päin. No Roponen, jos sun pitäisi 3 sanalla kuvailla itseäsi jalkapalloilijana, niin mitkä ne sanat olisi? Taituri, maalintekijä, pommittaja. Mihin sä Roni pistäisit Roposen? Mä laittaisin Roposen voi yllättää. Koska Roponen on niin yllättäjä pelaaja. En mä nyt sinne asti laittaisi. No sä voit yllättää. Mä laittaisin ei tieto. Mä ihan vaan, että sit Roposilla olisi painetta tehdä joku voltti.
Voltti. Voltti. Rankkari, joo. Niin, että se voi yllättää. Meikä lähtee ilman päätä kentältä. Eli ihan, ei kun ei tieto. No niin, Roponi. Roponi, kato. Sinne laittaa. Eikö se ole kiva nyt, Roponi, kun sä voit siinä katsoa alkulämpiä silleen ahtia, kun se postki jalo silleen, haa, mä oon itse asiassa yhtä hyvä kuin ahti. Hei, Jokrate, syötelläänkö vähän, kun me ollaan molemmat samalla tasolla? Salmelainen on meillä maalissa, oli lätkämatsissa myös ja nyt futiksessa. Futistausta ainakin silleen fanituksen puolesta, en tiedä niin kuin pelaamisen puolesta. Oli videossa meillä maalissa ja sanotaan näin, että torjuntatyyli oli hyvin jääkiekkomaajan. Jääkiekkomaalivahtimainen. Oli vaikea, tosi vaikea. Kiitti. Seivasit. Että toi maalihan on noin 10 kertaa isompi. Siinä on paha, jos lähtee polvilla liukumaan ja koittaa torjua. Mutta niin, pitkä kaveri. 2,56 metriä pitkä, että oho. Pää osuu ylärimaan. Pitää vähän kyyrys pelata. Mä sanoisin, että voi yllättää, koska Roponenkin voi yllättää. Niin tämän jälkeen ei voi enää ketään laittaa tonne alapuolelle. Siis mä melkein laittaisin ei tietoa, vaikka me ollaan nähty se maalissa meidän omalla videolla. Ei jotenkin, mä en tajua. Mun mielestä se oli yllättävän hyvä maalissa. Niin ne rankkarit on tosi vaikea ottaa kiinni. Ne on tosi vaikeat, mutta sit kun ei ollut rankkareita, niin kyllä se otti. Niin, siinä mielessä joo. Laitaanko ihan ok? Pistää ihan ok joo. Lähinnä, kun siellä on niin vähän nimiä. Joo. Santeri, vastustajan maalivahti tosiaan. Itse mä olin iloinen, kun Santeri meni maaliin. Jos se on niin nopea luistimilla, niin entä ilman luistimia? Ei mä pysty tässä perässä. Ei. Mä heittäisin vaan, että ei tietoa. Me ollaan nähty ihan hyviä klippejä tossa. No aika sanotaan, että olisi aika iso vaihtelu. Niin, no joo, jos menee se yhdessä klipissä vähän halailee tolppaa ja toisessa sit ottaa jonkun vedon kiinni. Mutta se yksi dyykkaus, niin. Se oli tosi hieno. Niin kyllä mä katsoin, että aika rohkeasti ainakin pelasi siellä, että oikeasti hyppäsikin se pallon perässä. Kyllä mä melkein sanoisin, että veskatila ne molemmilla on aika sama. No joo. Olisiko sit ihan ok? No, tää on ihan ok. Nyt se alkaa täyttää. Hyvä mennä. Oi, nyt tulee hyvä! Sere Siltala, joka voitti meidän rangaistuslaukauskilpailun. Hei, käykää muuten katsoa, se löytyy juuresta. Sere on tämmönen piilohyvä pelaaja. Hänhän on siis pelannut tosi korkeallakin, mutta on vähän niin kuin meikäläinen, että paikat on rikki. Futis on jotenkin niin sairas laji. Se on varmaan tyyli vaarallisempi kuin joku UFC. Kuka senkin on keksinyt, että potkitaan palloa ja... Pele. Sekö sen keksi? Joo. Ilman kun se oli hyvä. Helppoa sen Tomas Laiso olla hyvä. Sere on siis käytännössä pelannut melkein samalla tavalla kuin Ilari. Mistä joukkueesta Sere on tuttu? Siis Serhän, eikö se fleksannut siinä videossa, että jossa FC Lahdessa on pelannut? Jere Siltala. Kato, Transfer Market. Oi, sivulta, jos löytyy oma nimi. Oho, Transfer Market. Paljon on transfer value? 2 miljoonaa. No niin. Mitä? Tuommoinen alanlaadipelaaja. Aapojat SM-sarja on pelattu. Onko tehty 5 maalia? 19 matsia. Kakkosta pelattu, ASM. Ykkönen. Mutta jos on pelannut Hongas. No se on oikeesti pelannut ihan Hongassa. Se on pelannut Hongassa. Siis ihan ykkösestä. Niin. Joo. Oho. Pro. On se pro. Kyllä se on pro. Seve. Onks tietoa? Se on ainakin hyvä vetää lätkäsää rankkareita. Et ihan kiva silleen, että tuli tähän niin jalkapallo-ottelu eikä tuonne jääkiekkoon. Onks hän niin jääkiekko joku ammattilainen? Joo. Pelaa mun mielestä Lahdessa, Pelikanssissa. Eikä pelaa. Ei kun anteeksi, Jypissä. Siis onko joku aktiivinen ammattiurheilija meidän vastassa? On joo. Varmaan liigan viimeisen 3 vuoden aikana niin ehkä liigan niin tyylikkäin hyökkäjä ollut. Okei, no niin. Onko tämä sulta mennyt ihan ohi? On. Mitä ihmettä? Joo. No mut hei, ketäs meillähän se aikaa tässä vielä rekry. No niin. Mikä tahansa Veikkausliigajengi. Yhteystiedot löytyy tuolta videon tiedoista. Niin. Toihan olisi ihan hirveä läppä nyt oikeesti rekry tähän joku. Jari Litmani. Teemu Pukki. Lähtisikö? Totta kai. Olis kyllä legenda. 2 Litmasta kärjessä. No ensi vuonna. Ei terve. Ammattiurheilija. Miten se ei saa tulla pelaa? En mä tiedä. Eikö soppari ei lue, että ei saa? Ei se oo kysynyt. Onko meillä lisenssit? Mites nää nyt pöytäkirjat tähän peliin? Kidingsmi on maksanut pikkusen ison vakuutuksen. Jos joku tulee kylkikylkeen, niin toi kaveri. Siis ihan niin urheilullinen tyyppi, ei tiedä mitään sen futistausasta, mutta pakko sen nyt olla pro. Jääkiekossa on kuitenkin aina pomputellaan ennen peliä, niin sen verran varmaan osaa. Pallo ringissä. Tulee pelaa lätkämailalla. Ja luistimilla. Toni, josta meillä ei varmaan mitään hajua oo. Ei tietoa. Suhis! Mä katsoin, että se oli Jaajo Linnunmaa. Suis on kyllä mielenkiintoinen. Hänhän on siis pelannut koko elämänsä jalkapalloa. Aina kun mä oon kysynyt siltä, että miten meni, tai miten sä oot niinku pelannut, niin... Joo, mä oon istunut vaihdossa lähinnä.
Että onko se ollut koskaan kentällä? Sitähän tarkisteltiin yhdessä meidän videossa, että paljon niitä peliminuutteja oli jollain kaudella ollut, niin niitä ei nyt ihan hirveästi ollut. Silleen yhden pelin verran about, kyllä, ripoteltuna 10 otteluun. Suiski on atleetti, pystyy juoksemaan, omistaa niinku omat nappikset. Hän pelaa nyt jalkapalloa jossain joukkueessa. Ah, joo. Ja kyllä mä sit ihan ok voisin laittaa. Niin, mä sanoisin sit ihan ok. Kaveri oli se 6 kuukautta täällä ja eihän se ilman ohjainta eikä ohjelmallakaan pärjännyt videopeleissä, niin mitä se jalkapallo voi olla ihan okta sitten? Eihän tässä nyt oikein voi tietää, kun ei ole nähnyt mitään. No laitetaan se ihan ok, ihan vaan, kun vastustajat katsoo tätä, niin ne ei tiedä, että se on oikeasti tosi hyvä. Siis kelatkaa, kuin nopea se on. Se on sairaan nopea. Miku on vastapuolella Gillan pelaaja kanssa. Ihan semmoinen peruspelaaja. Voi yllättää. Voi yllättää. Pistetään sinne. Hänellä ehkä ei ole semmoista futisharrastustaustaa, mutta nopeutta, ketteryyttä, kuntoa löytyy. Kyllä. Tolose Andreas. Jääkiekossa yllätti jokaisen. Jotenkin musta tuntuu, että hän ei ole kertonut meille kaikkea. Hän on joku kunnon futistarakin. Hyvin mahdollista. Voit katsotaan se transfer-value tuohon, niin se on 10 miljoonaa. Eihän me voidaan sitä laittaa mulle, kun voi yllättää. Kyllä. Please yllätä meidät, me tarvitaan yllättäjiä. Ja viimeisenä Veksi. Eikö hän ollut lätkäjoukkueessa yli niissä fysiikkatesteissä? Joo. Vastustaja parhaimpia. Ja oli muutenkin, kyllä lätkä ainakin taittuu. Ja on tosi kovassa kunnossa ainakin, että jaksaa juosta ja en tiedä omistaako omia nappiksia tai muuta, mitkä vaikuttaa totta kai siihen taitotasoon. Futistausta on mysteeri. Voi yllättää. Voi yllättää. Aika isoihin saappaisiin. Kyllä. No mutta rakkaat katsojat, tässä löytyy meidän listaus. Kommentoi alle, ootko samaa mieltä, tiedätkö jotain, mitä me ei tiedetä. Etenkin jo siinä vaiheessa kommentoi, please alas nimittäin kaikki informaatio, mitä voidaan saada ennen matsia. Me halutaan se. Jos on niitä yhteyksiä sinne Veikkausliigaan, niin meillä olisi tuossa pari pelaajapaikkaa auki. Tosiaan, voittaja ratkeaa 2.9. Seinäjoella oma SP-stadionilla. Tuu paikan päälle, tätä sä et halua missaa. Siis vuoden paras futismatsi. Mennään seuraavassa videossa. Seuraava. Hei, muuten meiltä puuttuu Tinke. Viimeisenä värväyksenä tuli Tinke. Ai tuli? Tuli. Häh? Milloin? Toissa päivänä. Aijaa, en mä vielä vaan päivittänyt tietoa. Ah, okei. Okay. No kuvitellaan, että tuossa on Tinke. Ei tietoa. Noin. Hän vaan sanoi, että hän tulee pelaamaan. Niin. Okei. Okay. Tervetuloa.